ihana aamu. Mitäpä katson, miten onko tuolla ulkona minkälaista. Oipa siellä ruola on tosi kirkassa, minä voin mennä sinne. Pitää nukkua. Hiu. Kuka on ovella? Pitää mennä katsomaan. Ai hei! Terve! Tulin korjaamaan sinun rikkinäistä putkeasi. Joo. Suotta anteeksi, mun pitää eikä se pukeutua. Totta kai pukeudun vain. Joo. No niin, nyt korjata sitä vähän. Mutta oliko sitä ennen yksi kahvikuppanen? Totta kai, minulla on tässä ollut kiire tänään. Niin, eli siis oliko tuo putki vähän rikki? Joo, siitä ei ole kunnon lämpöä. Joo, minä voin korjata sen katsotaan. Minä otan tämän ja kysytään korjaamaan. Katsotaan. Noin ja noin. Tuossa vähän noin. Ja nyt se pitäisi olla valmis. Se toimii taas. Laitetaan vähän sulle lämpöä lisää. No niin, se toimii taas. Oi kiitos. Kiitos. Suosta anteeksi, mun pitää nyt lähteä jatkaa korjaamassa töitä. Okei. Hei hei. Moi moi. Kiitos kun oletkin hyvä. Eli voi vielä jatkaa unia, kun hän lähti.